Tervepä terve. Täällä on Archie, eli Arttu Kuosmanen, kaostinen haastattelussa. Suomen Helsingissä, Helsingin Kalliossa. Mitä kuuluu? No kuuluu mulle kuuluu ihan hyvää. Tänä, tänä yönä tosiaan julkaistaan debuttisingleni suomeksi. Elossa vielä, kello 0000 kaikissa suoratoista palveluissa sitä odotellessa ja siihen valmistautuessa. Ja kyllä se idea tähän lähti siitä, että mä oon nähnyt, todistanut sitä, kuinka moni kansainvälistä uraa tehnyt artisti on vaihtanut Suomeen ja sillä ihan hyvin menestynyt. Esimerkiksi joku Jonne Aaron tai Samu Haaber ja tota, mietin sitten pienessä päässäni, että olisiko se mahdollista myös minun kohdallani ja nyt sitä lähden kokeilemaan. Kyllä mä luulen, että jonkinnäköistä kiinnostusta myös ulkomailta tulee, mutta ei ehkä niin kuin sillä tasolla, että kannattaisi lähteä vielä mitään Viper Roomia mutta varmaan niin kuin siis tulee, tulee kuunteluita sieltäkin. Että tietenkin jos joku artisti, ketä saa diggaillut, niin julkaisee mitä tahansa musiikki, olisiko se sitten vaikka jotain hissimusaa tai tiedäkö, kreuzberg teknoa niin kyllä mä veikkaan, että se niin kuin kuitenkin sitten se niin kuin kiinnostus tulee myös, tulee myös siihen, että että niin kuin, jos se mietit jotain Aleksi vaikka niin kyllähän Japaniskin myytiin kyllä hullut levyjä silloin back in the day. Niin tota, en tiedä. Kyllä nyt tietenkin pää, päämarkkina on Suomi, millä, millä tähdätään tällä, mutta tota, kyllä varmaan muutama kuuntelu jostain muutakin tulee. No kyllä tämä musiikillisesti eroaa aika paljonkin siitä, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt, se on enemmän tai vähemmän ollut sitä tukkaheviä tai sitten jonkinnäköistä niin kuin raskaampaa että myös ihan metalli, metalliksi asti, asti ollaan menty, että tämä on ihan siis niin kevyttä rockia. Että, tämä voisi, siinä missä aikaisempi materiaali, niin kuin jos miettii vaikka radioita, niin ainoat kanavat, missä sitä pystyy, kuulema, pystyy kuulemaan tai voi edes kuvitella kuulevansa, niin on Radio Rock tai City, mutta nyt tämä on kyllä ihan semmoinen biisi, että, että tuota, voisi ihan hyvin soida vaikka Novalla tai Radio Suomi Popilla. Että, että toivottavasti playlistille menee. Tämä on ensimmäinen sinkku ja tota, tänään piti olla toinen sessari, missä toista lähdetään tekemään, mutta se siirty, siirtyi ensi viikolle, mutta anyway ollaan tekemässä. Et, jos timeline miettii, niin mulla on semmoinen kela, että nyt tää ekasinkku sinkku pihalle, sitten syssymällä toinen, sitten katsotaan jos alkuvuodesta niin se ehkä lähtee pihalle ja olisi kiva, jos ensi kesän pääsisi enemmänkin keikkailemaan tässä on niin semmoinen vuosi aikaa niin laittaa tämä paketti kasaan ja kasata bändiä ja treenata. Ja sitten ensi kesänä olisi tosi kiva päästä festivaalien lavoille ja, ja tota, ehkä ensi vuoden syksynä sitten niin tehdä ensimmäisiä headline-keikkoja. No Santa Cruz on, on ihan telakalla, että, että niinku mä just teille ilta sanoin, että Mä oon nyt vahvasti sitä mieltä, että jos, jos tekee vielä comebackin jossain vaiheessa, niin se täytyy olla orkismiehistön kanssa, että mä en enää enempää sitä sörkkimään. Että mä sitä yritin niin tuossa niin viisi vuotta, että lähtisikö se toisilla, toisilla kokoonpanoilla ja, ja ei se nyt sitten oikein lähtenyt. Hetken, hetken se niin näytti siltä, että se voisi lähteä, mutta ehkä ne fanit sitten oli niin iskustunut siihen orkis kokoonpanoon, että niin kuin, ne ei hyväksynyt sitä uutta. Tai sitten se niin kuin, musiikillisesti muuttui niin paljon, että se ei enää sitten niinku tota, samalla tavalla kuulijoille, niin tota, kyllä mä oon nyt sit tullut yritettyä niin sitä, niin tullut ihan siihen lopputulokseen, että, että, krutsi on sitten krutsi, alkuperäinen krutsi jos on, ja jos mä haluan englanninkielistä musiikkia vielä tehdä, niin, niin tota, sit pistää ihan uuden kokoavuoron pystyyn ja uuden, eri nimellä. Midi mä näin tuossa metalkan keikalla. Hän, hän ei suvannut, kokenut edes tota, sopivaksi muokata mua takas, niin tota, ehkä se kertoo siitä kaiken, mitä, mitä tarvitsee kertoa, mutta niin näistä näistä studiolla ei hänkään poikannut, että en tiedä, ehkä, ehkä pojat tarvitsee sitä aikaa, että voi tuommoisia normikäytöstapoista kehitellä. Kyllä mä ihan sen takia, sen takia kelasin DJ on Archie Cruise nimen, että siinä on niin huono semmoinen kaiku nykyään, että ihmiset heti yhdistää Archie Cruise nimen johonkin sekoiluihin tai huonoihin otsikoihin tai tommoseen. Niin mä itse asiassa mietin, että jos, jos, jos tässä niinku tota, ura urkenee, niin että ihan jossakin vaiheessa vaihtaa ihan vaan Arttu nimeksi. Se on kuitenkin, mä oon Arttu Kuosmanen. Se on ihan oikea minä. Niin ja tota, en halus niinku kantaa sitä menneisyyden taakkaa, mitä se, mitä se Archie Cruise -nimen, nimen, mukana tulee. No kun siihen itse voi vaikuttaa, että tietty, Jotkut, jotkut lehdet on ihan downright ilkeitä sen otsikoinen ja tuommoisen uutisoinnin suhteen musta, että, että, niin kuin, että pitää ihan vittu vuoksi vaan semmoista tietynlaista narratiivia jatkaa. Ja sitten jotkut lehdet ehkä on enemmän ammattimaisia ja tämmöisiä humanimpia, jotka niin kuin, sitten niin kuin suhtautuu asioihin niin inhimillisesti, mutta tota, mä en tosiaan siihen valitettavasti pysty vaikuttamaan, että se jää nähtäväksi. Toivoisin, että muun suhtaudutaan ihan, ihan normi-ihmisenä, joka tekee musiikkia ja ei tarvitse aina tuoda niitä huonoja juttuja menneisyydestä esiin. No kyllä, mä just eilen, eilen tuossa iltasanomien haastuksessa puhuin siitä esimerkiksi yhdestä tietystä viikkolehdestä, joka on jollain keltainen väritys, niin tota, sitä, sitä, vastaan on tosi vaikea lähteä taistelemaan, että et, et niin on tietyt lait, sananvapauden lait ja tollaiset, ja kunnianloukkaus niin on tosi vaikea saada läpi. Niin tota, vaan, vaan tullut, on sinut sen ajatuksen kanssa, että jos Suomessa että on tämmöinen yksi media, jonka elämän tehtävänä on niin nöyryyttää julkisuudesta tuttuja henkilöitä ja tehdä siitä viihdettä kansalle, niin se heille, heille sitten tota, täytyy vaan niin sivuttaa se, koska niin kuin, mutta onneksi suurin, suuri osa ihmistä on myöskin sitä mieltä, että seitsemän on oikeasti ihan paska lehtiä, niin ne, ne, toimittajat on niin moraalittomia rottia. Niin tota, <laughs> niin, niin, tota, sen, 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 asian kanssa on vaan että, et, et voisimme tietty lähteä Alder Media oikeuteen ja, näin, mutta se on, se on, kyllä losing battle melko, melko varmasti. No Arto on ihan maalaispoika Savonlinnasta, rehti ja kiltti, kiva tyyppi kaikille, ei kiltti, mutta niin kuin, not nice but kind, kiva tyyppi kaikille ja sitten niin kuin heikompi ja puolustava ja tämmöinen niin kaikin kaiken hyvä, hyvä ihminen, mutta se kuva, mikä Archie Cruzista on, niin on vähän semmonen niin räävytön räävitön sekoilija ja, ja tota, niin varmaankin monien mielestä tosi kusipäinen hahmo. Niin sitä mä en, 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 en tietenkään halua olla. Et tota, toivottavasti tästä lähtien ihmiset alkaa niin näkemään sitä oikeaa minä, että niin se, se että se rooli oli, oli pitkään päällä. Archie Cruz, niin kuin, sit siihen jotenkin, jotenkin lähti semmoista, niin kuin, periaatteessa kun loi semmoisen hahmon itse, niin, niin sitten niin sitä lähti sitä roolia niin sitä esittämään ehkä vähän liikaa. Ja... Nyt mä toivon, että mun suhtaudutaan ihan Arttu Kuasmisenä. Musta tuntuu, että jos miettii mun presenssiä esimerkiksi suomen, suomalaisessa mediassa, niin se läpileikkaus on, että, sen, että sieltä niin poimitaan aina ne paskimmat asiat, mitä mä oon tehnyt tai mitä mulla on käynyt. Ja niistä luodaan se narratiivi musta ihmisenä. Mutta sitten kaikki mun huippuhetkiä niinku, niistä ei puhuta. Tai niinku, sitten kun mä niinku, pääsen loistamaan, niin sitten jengi vaan katsoo muualle. Niin se on tosi outoa mun mielestä. Mä toivon, että niinku, se minkälainen ihminen mä oon, niin siihen kiinnittäisi niinku, huomiota siinä, siinä mielessä, että mä oon ollut tosi kilttiä semmonen, niinku, muut ja semmonen muut huomioon ottava ja semmonen just heikompi puolustava tyyppi. Ja se mahdollistaa niinku, se, se mahdollisesti se, niinku, välittyä, eikä se, niinku, jos mä oon vittu kännissä ollut emmakaalassa tai sitten... Niinku, vittu kerran niinku kuin, sä, jossain jenkeissä, mistä on tullut otsikoita. Niin, ne on semmoisia juttuja, niin kuin, mitä, mitä mä en halusin miettiä. Et, niin kuin, jos mä, niin kuin, vaikka mä vien mun koira aamulenkille ja sit siellä on pyörätuoli, pyörätuoli se niin mä menen hänen kanssaan juttelemaan puoleksi tunniksi ottaa kuvia. Että siitä tulee parempi päivä, niin tommoset on niin kuin, sellaiset jutut, mitkä mä haluaisin, että jengi niin kuin, näkee. Että sun pitää vaan hyväksyä, että tuolla on, tuolla on tietty, Tietty osa ihmisistä, jotka niinku, haluaa vaan niinku, jotenkin, että et ne pääsee niinku, mollaamaan tai nauramaan tai niinku, jotenkin olemaan sitä mieltä, että sä oot paska tyyppiä ja sitten, niinku, sä et vaan niinku, voisi sille mitään. Et, Toivottavasti kyllä sä niinku katsoa kaikki niiden osatiedot ja sitten ajaa Suomeen läpi sillä lailla koputtaa ovelle, ja koputtaa ovelleen moi, että mä oon niin mikä Mikä sulla nyt oli? oli niin päällä, että voidaanko keskustella asiat läpi, että tullaanko, pullakahville sisään ja niin paiskataan kättä. Niin siinä meni sitten koko, koko, koko ikä. Mutta toi että se on aika hyvä idea. No siis toi on se kummelis että se road, road rageista, että autossa huutaa vitun pelle, mä tapan sut. Sitten kun pysähdytään tien varten, niin sitten molemmat onkin yhtäkkiä hiljasta poikaa. Kyllä sitten tulee semmoinen näyttämisen halu, että, että perkele, niin vielä mä näytän sulle, että, että, että mä oon oikeasti niin hyvä tyyppi ja kova jätkä. Ja sillä lailla niin säkin tuut vielä myöntämään sen. Et jos kaikki olisi silleen, että toi Archie on niin vitu kova äijä ja tälleen, niin sitten ehkä sit tuudutta tuuduttautuisi semmoiseen omaan autuutensa Ja sitten niin kuin, mikä niin joku, minkä takia taas viimeisin kohun mä sanoin keikasta, että mun mielestä ei ollut hirveän hyvä, niin varmaan heillä on just se, että niitä on niin, niin pitkään... Niin kuin, että maailman paras bändi ja tällainen, niin sitten siinä varmaan tyytyy siihen ja sitten menee vähän soittelemaan sinne lavalle millaisen neuvon antaisin nuoremmalle itselleen? Sanoisin, että tota, sitten kun hommat lähtee lentoon, niin keskity siihen musiikkiin, pidä huoli, huoli että sillä hommalla on jatkuvuutta, keskity siihen, että sä, niin sä parannat sitä tuotetta, mitä sä, mitä, sä teet, ja, ja sit pidät, myöskin huolen sun sidosryhmistä, sun bändiäsenistä, ja kunnioitat niitä, ja katsot, että niin kuin, <coughs> se, mihin te olette päässyt, niin tota, te pääsette vielä pidemmälle. Ja, ja tota, niin, se homma jatkuu. Ja älä älä niin tota, kiinnitä huomiota tuommoisiin lieveilmiöihin, mille ei mitään väliä.